Pallo ilmaa, pallo ilmaa, molade! Aivemme tunti teke killaa. Pallo ilmaa, pallo ilmaa, ei herra tänne tullu juomaan mitä limsaa. Ja tervetuloa taas jälleen kerran uuteen El Pallo ilmaa -jaksoon. Se on syksyinen Sipoon taikametsä ja tää on viimeinen tube-video täältä. Mikä tänään on, 4. vai 5. päivä lokakuuta ja ilma hölli? On lokakuussa. On. Syvällä lokakuussa jo. Kenttä on minturaisessa kunnossa, meillä on auto, lähdetään pitää ja scramblenä mennään taas. Eli homman nimi on se, me ollaan pelattu jo kettu ja karppi. Täällä Scramblen kettu pelattiin kenttää, tää karppi yksi yli. Eli tänään meidän pitää pelaa yksi alle, niin me ollaan pelattu koko nevaskenttä. Ja jos ette ole kattonut niitä edellisiä jaksoja, niin kattokaa ne jumalauta ennen tätä. Mun nyt lähdetään peleille. Vamos! Kivaa pelissä olla. Ja Risto duffaa paemman kerran. Termos. Mut vähylällä. No niin, se on ensimmäisen väylän jäällä kiima avattu. Aika järkyttävä Risto duffa niin tossa meikäläisessä. Se oli niin sanotusti myyren tappaja. Kiinalaisetkin oli ihmeissä, kun manner tärii. Mua ei, nimenomaan. Me ollaan väylällä ja peli on avattu. Barcelona on tekemistä. No näin on, mut kyllä meillä on kaikki mahdollisuus pelaa tänään alle kentä. On kiva, mene yli. Niin kylmä ilmaa, että vitosta käteen. Näin! On kiva. On helvetti hienoa. Termo! Munasikälyönti. Näin! Ja alkuun kankeus ollaan voitettu perkele riinillä kauniin lyönnin jälkeen. Tehdään se Barcelona ja mennään eteenpäin. Eteenpäin, hei. Go. Laita nyt mukiin se huolellisesti. 1, 2, 3 ja... Kivat kolinat! Se oli aggressiivinen, mut hyvä haku. 1, 2, 3 ihan kaha Sipoo taikametsien ruskan värejä. Termos. Hölliikö? Unohdettiin kuvata tuon ensimmäisen väylän tätä datan diittosta, mutta tossa tulee tuo kakkosen. Meillä tulee tänään joku 175 metriä varmaan tosta. Ei ihan niin paljon, 170 metriä par 3, mutta Barcelonaa tai Pirkkua on tulossa. On semmonen väkevä tunne tuolla jossain päin kehoa, että näin tapahtuu. Mut vamos! Ai. Vaikeeta. Ai kaukana. Parsaa jää tekemistä. Nyt jää kyllä parsaa tekemistä. Saakeli. Tiedättekö, tässä on ollut pitkä kesä ja kausi takana, vaikka vielä on pelikelejä onneksi jäljellä, niin meillä ei aina ole konseptia kuuluva mukana, että mekin välitetään ihan iisisti ja sillä me juodaan aina Oushit ja muutenkin, aina kierroksella El mukana. Oli kyllä ihan helvetin väsyneet avaukset molemmilla, mutta kyllä myös rasvapallolla jatketaan, mä luulisin. Jatketaan, näette kohta mistä me pelaillaan. Nyt seivataan se Barcelona. Tuu sieltä. Jansöpö, come on! Kaunis sekin. Hieno oli. Saavuttiin. Ihan vierekkäin. Oikin se vähän kartta. Perkele! No niin Jarno, pidä! Panny! 1, 2, 3. Näin! No niin, ollaan kamppailtu pari väylää. Kuten olette varmaan, jos olette hereillä, niin olette niinku messissä siinä. Tullaan seuraavaksi aika kivalle väylälle. Päällikkö ottaa välirauta Joonakse tonne. Jos se onnistuu, niin mä lähden raiverilla tonne yli. Katsotaan kuin käy. Ihan kiva, rento, helppo välirauta hönkä tonne. Ei pitäisi olla vaikea. Annetaan nahkalle tilaa hyökätä.
Just näin, hienoa. Kiva. Joo, just siellä missä pitää. Ja silloin kun kaveri toimittaa, niin toinen voi ottaa megamoukari kättä ja lähtee hakemaan niinku... El megamuula. Ne kyllä feidi on, kun tässä on välidatan tiittosta. Siinä taas näkyy kaunis kenttä tää. Kääntyy kivasti toi. Termos! Pysähdy! Termos! Se oli kiva lyönti, näin. Sekin on kiva. Päättää oikealle vaan. Se rullii. Mut kattokaa, Sipo taikametsässä löytyy nälkäisellä jolla sijääniin. En tiedä kannattaako noit syödä, voi lähteä näkee näkyjä tai jotain. Oi tällaista välimainostusta Nevas Golfista. Kaikki juniorit sun muut pelimiehet, tulkaa tänne. No ens kesänä nyt ainakin, mut kaikki alle 30 maksaa oma iän verran Greenfeestä. Täällä on ihan superkova meininki, 3 kivaa ysiä. Te ootte luultavasti ainakin tän jakson jälkeen nähnylle kaikki. Oli hei, peleille tänne. Törmäätte meihinkin aika pommin varmasti. Tule. Ei ihan noin paljon. No kyllä se. Se oli hyvä. Mikä se kolina kuuluu? Näin! Baarissa mennään. Hyvä. Baarijuna on käynnissä. Se pitäis katkaista Virdiellä. Eli nyt tullaan äijän sanojen mukaan Nevas Golfi Akilleen kantapäähän. Toi helvetin haastava baari vitonen. Tämmönen, onks tää nyt S-muotoinen vai minkä muotoinen tää ne on? Tollanen sikaani tossa keskellä. No, mä saatte nyt datan niittosta, mut me tehdään tää silti baari tai Birdie. Ihan pommin varmasti. Katellaan nyt mitä tää näyttää. Näette sitten karmiva shikaani, niinku kaveri sano. No on yli 500 metriä, että kyllä tää saa aivan laittaa käyntiin. Kävi kalja meidän kömmähdys, en ole laittanut kameraa päälle, mut sudenpentu on tuolla väylällä. Termos! Näin! Kaveri aivan iskussa. Ei jääty maskiin, siinä näette suoran linjan. Tää on nätti. Hienoo! Näin! Ai. Leidi Onne Tarso sylkäsee sen väylälle. Sylkäs. Lippu ei taida näkyä, mutta mä voin tästä osoittaa. Se on niinku tuolla noin. Biljetti. Go sit läpi. Pelissä. Ai kun duffaa. Go. Perhana. Siinä oli Risto Dufan diittos. Tehdään se Barcelona! Mene! Hieno! Kaunis! Hieno! Ai, hyvä putti, mut perkele! Perhana sentään, pojat on tikkarissa. 4 väylää ja 4 Barcelonaa. Shikaanin jälkeen Murkula yritys ja taikametsä kiertoreitti. Siellä menee joku meidän kiva kenttä hoitaa painaa hommia. Katsotaan vähän tätä meidän karttaa nyt, näytetään teille. Tää on helpoin par 3 koko Nevaksessa. Omasta mielestä, mutta mä oon tehnyt tää ehkä yhden paari. Mutta tänään me tehdään Pirkko. Aiku on kiva. Vähän vasuri, mutta hyvä on. Näin! On aika kiva. Vähän pitkä, mutta riinillä ollaan. Näin! Ja muistakaa, se on kunnia, kun te pääsette riinille, niin korjaatte ne alastulojäljet. Go! Ai. Näin. Kivat kolinat Barcelonan avulla. Tule. Ei masennuta, me ollaan kentässä. No näin se on. Tulee Pirkku väyliin vielä, juman kautta yksi par vitonen ja äijän par nelonen. Niin... Ja alkaapa tää maisemaa.
El datan diittos. Siinä on rapukuus. Se on hieno. Kyllä. Näin. Hieno. Risto duppaa. Mut keskellä keksintöä. Pelissä. Hei, tiedättekö tämmönen välikysymys taas tähän täällä kaikille. Mikä teidän lempijakso on ollut meidän tube tuota höykkistä? Kommentoi. Hei, muistakaa, että meille saadaan painetta. Ja meidän jutuista saa myös tykätä. Ja meidän kanavaa saa myös tilata. No ei mikään pakko, hei. Kyllä me äijän pallon jatketaan. Oma lautassa oli kaunis lyönti. Vähän yli 100 metriä on pojat, tytöt, veljet, siskot. Ja erinäiset henkilöt tänään biljetille. Kiva näkönen on. Pidä. Kattokaa. Toi on vittu El Mohikaani. Kaikkien aikojen Risto Duffi. Jumalauta, myyrätkin on ihmeessä. Näin. Mene sisään, mene sisään, mene sisään! Näin. Näin! Ja kentässä ollaan ja pysytään. Mut joo, tää on makea väylä. Tähän on tehnyt molemmat. Mä en oo itseasiassa tehnyt piirtelyä tähän. Äijä on tehnyt. Käykää etsiä TikTokissa sellainen väylä. Löytyy El Birdien soittolistaat. Mut siinä on vähän dataa taas. Mut koht näette kauneet maisemat. Termos! Siin näkyy. On tää ruskan aikaa kivaa tää golfi syssyllä. Ollaan suunniteltu lähtevämme reissuun taas jälleen kerran talvella. Niin voitte sitten kommentoida tuohon, että mihin te halusitte, että me lähdetään. Tai mistä halusitte nähdä, että me pelaillaan golfia. Espanjassa ollaan laitettu muutaman kerran Bola de Aireen, mutta onhan niitä kaikkia muitakin paikkoja. Olisiko joku muu kohde tällä kertaa? Niin. Laittakaa sinne. Se on hyvä. Näin. Otti hyvät pommat. Lady onnet. Se oli ihan raikas puuni, vaikka lähtikin vähän niin sanotusti kohti Elmerin El Annen diittosta. Mut hei, vähän yltä 100 metriä on matkaa. Toivottavasti tuossa sudenpennun ranne kestää, se vähän pyörittelystä tuossa. Tiedä sit mitä on tehnyt viime iltana tai yönä. No joo, katsotaan mitä kuin tässä käy. Meidän pitäisi alkaa niitä pirkkuja tekemään. Ja yhtään pogia ei saada tehdä. Palloriinille yksi putti ja pirkku tai kaksi puttia ja paari. Se on pelitavoite. Hei, pirkku paikoilla ollaan. Come on! Se osui valitettavasti puun oksaan. Kuului kivaa kopinaa. Ei se mitään. Toinen pallo on riinillä, toinen ei. Nyt me tehdään se pirtelö. Come on! Se olisi ehkä ollut se alkuperäinen linja, mikä olisi ollut kivat kolinat Barcelona. Tulee! Aiku oli sekin hyvä putti, mutta ei vaan maistu. Ei riitä. 7 parsaa putkeen. Se on niin sanotusti tsuku tsuku. Siinä on muuten pitkä juna. No niin, ja ollaan saavuttu T-boxin läheisyyteen välillä numero 8 ja siinä vähän dataa. Tuossa on pari isoa Aquamanin valtakuntaa tuossa vasemmalla puolella, niin niitä pitää vältellä. Sudenpentu ottaa spuineri käteen. Lähkee hakemaan pommin varmaan keskelle latuun, niin apina saa otettu iso moukari. Pidä. Pelissä ollaan. Näin. Kaivi on ollut kyllä niin päin helvettiin tänä loppuvuonna. Ei se mitään. Hyi helvette, mitä hirveä avaus meikäläisiä. Sudenpentu laittu kumminkin väylälle. Nyt otetaan välireutta Joonas ja kohti 150 niin kuin merkkiä. Ota sieltä se pomppu. Se ei oo kiva. On. Pysähdy, jää siihen.
Helvetin hienoa. Riinillä ollaan. Come on! Tule! On hieno! Come on! Upeeta hei tekemistä. Näin. Ai ja kaahaako mikäkin Colin McRae oli? Colin McRae. Nyt aika pitkä Pirjo. Pirjo on pitkä, mutta... Oho. Ei ole hyvä. Oho. Se oli kyllä nyt niin sanotusti aivoinfarkti. Vittu kun saisikin. Ajan pitäisi nyt upottaa sinne lähistöllessä. Mä kyllä vähän uhkailin sitä kovaa keskellä, mutta ehkä ihan noin kovaa. Osu! Vittu äijä otti vielä aggressiivisemmän! Perkele nyssölää! Ja vittu kääntää, hyi helvetti. Tuli sentään boogie. Oi perkele, siinä meni. Nyt Ilkkaa seuraavalle väylälle. Ai. Ei tää aina niin helppoa, kiva. Mut se oli ensimmäinen 3 putin kriini, eli yhteensä 6 putin kriini. Et hyi vittu. En sano loppuun siitä. Mut joo, hei. Se on, tiettäkö mitä? Jo kuuluisammaksi, kuuluisaakin kuuluisammaksi tullut ja legendaksi muodostunut. Viimeisen väylän magia. Nyt tätä kierrät ollaan yksi yli, mut niin. Yhteensä 2 yli tää nevakse. Niinpä, niin totta, eli Ilpo tarvitaan, niin ollaan kaiken kaikkiaan niin pelattu kenttään, kaikki käytännöt. Mut nyt tulee vähän dataa taas teen. Ai vittu mitä. Oli kyllä sääli. Sääli äskenen sekoilu, mut tossa näkyy. Avauksi pitäis sulla hyvä rauta jollain kutoseen, niin tonne noin. Se on tavoite. Nyt on kiva tulla. Tää lähtis laiveroon sinne, mut... Pahemman kerran, mut väylällä sekin. Tässä perkele laittaa mukiin. Helpommin sanottu kuin tehty. Mitä me tehdään, jos menee tulee Ilpoon? Lähdetäänkö kaljalla? No niin, kohti Ilariin. 115 ehkä matkaa. Se on huono lyöntinä ollu. Mennäks noin pitkäks? Herregyy! Go! Tää jätti vajaaks, mut... Ei sieltä Ilariin tullu, mut Pirkku me voidaan vielä tehdä. Ui. Alkoi noin chippi toimii täs loppu. Katkakaa! Heillä kasten mato. Hyvä, ettei osunut siihen, olis käynyt muuten madolle matalat. Käänny! Se oli hyvä. Anna barsa sisään. Barsa mukiin ja se on siinä. Eikä laita voi perhana. Näin. Pommi varma Barcelona, hei oli kiva kierros. Se oli siinä. Kyllä se nyt kävi nevaksesta niin 3-9 pelattu yhteensä niin kuin 2 yli kaiken niin kaikkiaan. Kommentoikaa mitä mieltä ootte ja menkää katsoa Kettu ja Karppi videokin. Ehdottomasti ja hei me kiitetään Nevasta tästä kaudesta. Ihan helvetin hyvä meininki. Tulkaa oikeasti tänne peleille ensi kautena. Tulkaa nauttii, tää on kaunis kenttä kuten olette nähnyt ja näette jos katsotte meidän videon. Se oli siinä, jatketaan. Pallo ilmaa, pallo ilmaa, molade aire metti teke killaa. Pallo ilmaa, pallo ilmaa, ei herra tänne tullu juomaan mitä limsaa.